Pitäisikö... Tuota Muratyn beissistähän ne vissiin tuli aikaisemmin ampumaan tossa. Niin, mä luulin. Mennäänkö radakki? Mennään sinne. Mä käyn hakee auton meiltä. Ai tänne tulee hyökkäys tänne. No tottakai. Hyvä paikka sit jostain vai? Jaha, hävittää. Eli kohta tulee tankit ja kaikki. Niin, kyllä sieltä tulee ihan kunnon hyökkäys. No niin, justiis. Mistähän suunnasta nyt vyöryy sitten? Niin, se kun taas... Missä suunnassa oli se beissi? Etelässä. Tuleekohan ne sieltä? En tiedä. Kun äijät tulee aina ihan mistä sattuu, mutta tankit tulee hetki aina tietää. Mm. Toinen hävittäjä on semmonen ihmeellisen näköinen, mikä ampuu. Okei. Okay. Ainakin ukko ryömii siviilit. Etelässä päin. Okay. Mutta tuleeko sieltä niitä? Siellä juoksee jo siellä radakissa niin ukkoja. Sekin on niinku aktiivinen se alue. Niin. Onkohan ne sieltä muuten... Onkohan ne sieltä tullu ne autot pisteet? Se muuten voi ollakin. Niin, siellä ei oo mitään. Helppo homma. Tänne on hyökkäys edes tulossa, kun noin siviilit vetää paskat huosossa. Tää on vähän armoaika. Vähän liian kaunis koko peli. Nyt tulee auto. Kumpi suunta? Radakki. Kas kas. Tullaan näilemään jotain muuta. Joo, sieltä tuli tankki missä. No niin, ja tuon nätti tuli. Se ei vaan tykännyt, kun menitin ampua sitten. No niin. Mennet vähän naurattaa äsken, kun kuuluu, että tulee sitten näköjään sitä muuta. Hirveä tykin. No vittu, nyt tuo siviili jäi mun nokaitteen tuohon autonsa kanssa. Missä se tankki on? Sä ihritit tämän. Nyt se jää sen johonkin se tankki tuonne.
Ja hutin. Mäkin ammuin hutin. Täällä on tankki erääminen. No niin, näin on ole. Ei räjähtänyt. Täällä ammu selkäkin seinässä. Joo, en tietenkään. Siellä on siellä ihan sikaa kaukana tulee semmonen iso tankki. Sieltä tulee se semmonen, mitä saa ampua 58 kertaa. Tässä lähellä ajaa toi. Ei oo vaan enää kuteja. Mulla olisi kyllä joku. No niitä ruumitahan täällä on tää ympäriinsä. Täällä on monta tankkia. Nyt loppu kuri. Täällä on näitä meidän ruumiita. Ui ui, se tulee tänne. Tähän pihalle, missä oli se valkoinen auto. Mä oon tuossa autotallisessa vieressä. Okei. Okay.
Näyttää kestävää paljon. Siellä oli aikaisemmin siellä vähän niinku siellä lännessä tuo, mistä tuokin tuli, niin siellä oli toinen auto, tankki kylellään ja olisiko ollut tuo sit siinä sen vieressä, vaan no, kaksi kertaa sen kanssa. Joo, nyt loppu kudit taas. No ne. Minä en tästä hirveästi tai päästä mihinkään. Mut siellä on se piippu notkolla, että onkohan se paska. Ja mut sit siellä Commanderilla saattaa olla vielä se konar. Niin, no se voi olla totta. No en tiiä. Kyllä se muuten vissi ei oo rikki. Mä koitan juosta. En alkaa vielä ampua. Missäs niitä meidän ruumiita nyt oli? Täällä mun lähellä. Mä paikkailin, että ne oli niin seinän lähellä, niin vähän otin kipeätä. Joo. Ei siihen nyt hirveästi vaatis enää. Thank you.
tankki ja se koko pihalle ampuu. Pellolla jos saa antaa. Saikses? Siellä on nyt kaksi tankkiä. Yksi on siellä lähempänä sitä aitausta ja yksi on tässä pellon. Räjäytynyt yhden pellon. Mitä? Räjäytynyt yhden pellolla. Hyvä. Sitten toinen on siellä aitauksen lähempänä. Sitten siellä tiellä on kanssa vielä tankkeja. Sä minäkin räjäytettiin ensin. Tekot pitää kustaa, onko? Siellä se möllättää edelleenkin tuo tankki. Okay.
on se ainakin kerran. Joo, mä näen. Joo, mä näen sen tästä. Mä oon. Ei vielä, mutta... Joo, mulla ei enää kuteja. Finit loppu, niitä ei ole ikinä tarpeeksi, ainakaan mun pelissä. Sitä enemmän mukkaa. Nyt pitää mennä luuttimaan taas. Nyt pitää mennä morfina, niin pitää niin. Ainakin yrittää ryömiä täältä. Mä vaan pääsen ton tankin ohi. Vuoro. Vaikka. Joku auto täällä on käynnissä, mutta mikä? Auto on siviili, on delanneena tuolla autossas. Saatan päästä täältä luuttia niitä meidän ruumiita, niin mä saan täällä. Tai sitten en, kun se lähti liikenteeseen tankkiin. Lähtee seuraavaan. Hävittää tankkiin. Sehän tappaa mun kohta ton hullu saatan tankki. Onko siellä moottori vähän paskana, kun semmonen huojuva ääni? Ei se haara voi mua, et milloin saa mun päälle. Nyt. Se poistui alueelta, se tulee. Nyt mulla on... rikkinen hylkäs.
No niin, valoa. Jaha, se talossa niin paljon nyt sun ruumiita ja ennen sitä nyhdytä löytää oikein. Tänne on taas tulos hyökkäys, mä menen johonkin ja käyn kusella. Joo, niin mä. Me päästään taas ikinä pois. Ei. Juu hetki. Sä lähit jo hittaa vai? Joo, mä menin vähän tänne, se hävisi se merkki, että täällä. Täällä on jotain. Nyt on vähän kuulostas. Ei näe.
tästä mä justin mietin kanssa. Snipuu tuolla kaukana pelle. Näköjään. Se on tuossa alalla tiellä, mulla on panoituskutus. Saatto hiilata vaan silloin aikaisemmin itse. Snipu on pystyssä taas. Siellä pellolla vielä. Jep. Se taas kellahti sinne, mutta mä epäilen, että tuskin kuoli vieläkin. Kyllä, mä sitä ammun tässä. Olisikohan sen nyt kuulla? Totta. Otetaanko auto? Räätetään sillä nopsaa. No niin, tehdään. Paljon. Päkkiä posahtus. Suoraan keskipisteessä. Niin ukkoja, täällä on ukkoja ihan hirveästi. Ei se nyt vahvasti mennyt. No eikö se tuolla tyylillä meikkä suoraan sinne keskelle? Ylitys hyvä kyllä. Paremmalla ajalla sitten. Nyt mä en taas painele. Niin täytyy ryhtyä lopettelemaan. Okei, okay. Yes.